Nimeni on Maarit Mäki ja olen tutkijana Luonnonvarakeskuksessa Jokioisilla. Tässä esityksessä kerron aistinvaraisesta arvioinnista. Makuärsykkeet syntyvät kielen makusilmuissa sijaitsevissa makureseptorisoluissa. Reseptoreissa syntyvät aistimukset välittyvät hermosyyden kautta aivoihin, jossa aistimus rekisteröidään, tulkitaan ja liitetään muuhun tietoon. Esimerkiksi makeudun aistimiseen erikoistuneet makureseptorisolut sijaitsevat kielen kärjessä. Hajuaistin solut ovat nenäontelon yläosan limakalvossa luiden takana suojassa. Arvioijien kykyä aistia eri ominaisuuksia voidaan testata erilaisilla testeillä. Makujen tunnistamista varten on kehitetty testejä, joiden ohjeet löytyvät hyvän käytännön ohjeesta. Sieltä löytyy myös ohjeet testiliuosten valmistukseen. Hajuaistin normaalius voidaan testata esimerkiksi imeyttämällä tunnistettavaa ainetta pumpuliin ja laittamalla pumpuli ruskeaan kierrekorkilliseen pulloon, josta nuuhkaistaan näytettä. Tuntoaistin testaamisessa voidaan käyttää esimerkkejä, jolloin arvioijat yhdistävät rakennetta kuvaavan sanan johonkin elintarvikkeeseen. Näköaistin toiminnassa olennaista on värinäkö. Punaviher värisokeus voidaan testata ISARA-testin avulla. Aistinvaraista arviointia voidaan käyttää erilaisiin tarkoituksiin. Teollisuudessa sitä käytetään apuna laaduntarkkailussa, tuotekehityksessä ja markkinatutkimuksessa. Kauppa käyttää aistinvaraista arviointia laatuluokituksessa ja spesifikaatioissa. Valvonnassa aistinvaraista arviointia käytetään tuotteiden kauppakelpoisuuden ja virheiden arvioinnissa. Aistinvaraiselle arvioinnille on kehitetty menetelmiä. Analyyttisissä mittauksissa käytetään erottelutestejä, jossa tutkitaan, pystytäänkö tiettyjä ominaisuuksia erottelemaan. Esimerkiksi voidaanko erilaisia tuotteita erottaa toisistaan. Kvantitatiivisissa testeissä mitataan aistimusten voimakkuutta ja kestoa. Kvalitatiivisissa testeissä kuvaillaan tuotteiden ominaisuuksia. Voidaan tehdä esimerkiksi tuotteille makuprofiileja. Kuluttajatutkimuksissa testataan tuotteiden hyväksyttävyyttä ja kuluttajien mieltymystä. Aistinvaraisen arvioinnin tavoitteena on varmistaa tuotteen tasalaatuisuus. Aistinvaraista arviointia varten on kehitetty myös laitteita. Käytännössä kuitenkin suurimmaksi osaksi arvioinnin tekevät koulutetut arvioijat. Hyvä aistinvarainen laaduntarkkailu perustuu arvioijien valintaan ja koulutukseen ja suunnitelmallisuuteen. Arviointi tehdään tarkoituksenmukaisissa olosuhteissa sovitulla menetelmällä. Tuotteille on asetettu tietyt laatutavoitteet tuotespesifikaatioissa niin, että laatuvaihtelun seuranta on mahdollista. Asiantuntijaraati koostuu kokeneista raaka-aineiden ja valmistuksen osaajista, jotka tuntevat menetelmän ja pystyvät tuottamaan toistettavia arvioijia. Arvioijien tärkeä perusedellytys on aistien normaali toiminta. Arvioijien herkkyys vaihtelee ja kaikki eivät ole sopivia jokaiseen testiin. Arvioijia harjaannutetaan ja testataan. Arvioijia palkitaan osallistumisesta eikä heidän antamiensa vastausten perusteella. Arviointiin osallistumisen on oltava vapaaehtoista ja arvioijien allergiat on selvitettävä. Arvioijien harjaannuttamisessa voidaan käyttää apuna tuotteita, joihin on tietoisesti tehty virheitä. Arvioinnissa voidaan käyttää vertailunäytteitä,
esimerkiksi sellaisia, jotka edustavat asteikon ääripäitä, keskikohtaa tai muuta vastaavaa. Voidaan käyttää vertailunäytteenä sellaista näytettä, jossa on jokin selkeä arvioitava ominaisuus. Ja näyte voi olla joko valmis elintarvike tai tarkoitusta varten tehty tuote. Arviointitilojen tulisi sijaita rauhallisessa paikassa ja niihin pääsemisen ei pitäisi haitata muuta päivittäistä työskentelyä. Arvioinnin aikana keskustelu on kielletty, mutta arvioinnin jälkeen olisi hyvä olla mahdollisuus keskustella varsinkin sellaisissa tapauksissa, kun tuotteissa havaitaan laatuvirheitä. Arvioijille on tarjottava mahdollisuus itsenäiseen työskentelyyn hyvässä valaistuksessa. Ympäristössä ei saisi olla vieraita häiritseviä hajuja. Arvioinnissa käytettävien välineiden ja materiaalien tulisi olla helposti puhdistettavia ja mahdollisimman hajuttomia. Kertakäyttöastiat ovat hyviä tähän tarkoitukseen. Tarjoilun lämpötila ja näytteiden säilytyslämpötila olisi ohjeistettava. Kasvikset tarjotaan arviointiin huoneen lämpötilassa. Näytteet olisi käsiteltävä hygienisesti. Arviointitila kannattaisi jakaa 2, mieluummin 3 osaan, näytteiden valmistustilaan, arviointitilaan ja odotustilaan. Käytännössä tuotannossa voi olla hankala järjestää tällaisia tiloja, mutta ne voidaan erottaa esimerkiksi ajallisesti toisistaan. Näytteiden määrä riippuu käytettävästä raatityypistä ja testin luonteesta. Kokeneet asiantuntijat voivat arvioida enemmän näytteitä kuin kuluttajat. Nesteitä voi esittää enemmän kuin kiinteitä näytteitä. Samoin haistettavia näytteitä voi esittää enemmän kuin maistettavia näytteitä. Näytteiden määrään vaikuttaa myös arvioitavien ominaisuuksien määrä. Liian suuri näytemäärä voi aiheuttaa sen, että arviointihalu ja motivaatio vähenee. Näytteiden määrän vähentämisessä olisi mietittävä, mitkä ovat tärkeimpiä ja kiinnostavimpia ominaisuuksia. Näytteet olisi tarjottava mahdollisuuksien mukaan niin, että niitä ei voida erottaa värien, koon tai astioiden perusteella. Näytteet voidaan koodata 3-numeroisin koodein, satunnaislukutaulukon avulla tai kirjaimin, kuitenkin niin, että tunnukset eivät auta näytteiden tunnistamisessa. Näytteet olisi hyvä satunnaistaa, jolloin voidaan eliminoida aikajärjestys ja ennakointivirheet. Aistivaraisessa arvioinnissa on tyypillistä, että ensiksi tarjottu näyte maistuu hiukan erilaiselta kuin sitä seuraavat näytteet. Ennen arviointia arvioijille annetaan ohjeet, jotta näytteet arvioitaisiin aina samalla tavalla. Aistivaraisessa arvioinnissa voidaan käyttää apuna laatuasteikkoa, joka voi olla numerinen tai sanallinen. Asteikon avulla mitataan tuotteen aistittavien ominaisuuksien laatua verrattuna tavoiteltuun laatuun. Tässä on esimerkkinä 4-portainen asteikko. Laatuasteikko on laaduntarkkailussa käytetyimpiä menetelmiä. Asteikko kuvaa laadun eri tasoja erinomaisesta huonoon tai tuotteen aistittavan laadun poikkeamaa tavoitetasosta tai spesifikaatiosta. Virheiden nimeämisessä voidaan käyttää apuna virhenimistöjä. Varsinkin tuotannossa käytetään pientä raatia 3-5 henkilöä. Tämä on vaativa menetelmä, koska arvioijan on pystyttävä pitämään mielessä tuotespesifikaatiossa kuvattu tavoite ja pystyttävä tunnistamaan ja nimeämään tuotteessa olevat mahdolliset virheet sekä arvioimaan, mikä merkitys todetulla virheellä on tuotteen laadun kannalta. Tässä kuvassa on esitetty esimerkkinä välimatka-asteikko,
jossa 9 on erittäin miellyttävä ja 1 on erittäin epämiellyttävä. Arvioijat ympyröivät haluamansa numeron asteikolta. Ennen aistinvaraista arviointia olisi syytä pitää puolen tunnin tauko kahvin tai teen juonnin, pastillin syömisen ja tupakoinnin jälkeen. Ruokailun jälkeen olisi odotettava tunti. Nuhaisena tai huonovointisena ei pysty myöskään maistamaan luotettavasti. Arviointiin on varattava riittävästi aikaa. Ennen ja jälkeen maistamisen suu on huuhdottava vedellä. Voimakkaita näytteitä arvioitaessa apuna voi käyttää vaaleaa leipää. Myös tuorekurkkua voi maistaa arvioitavien näytteiden välillä. Näytettä ei ole pakko nielaista, sen voi myös sylkeä pois. Kasvisten aistinvaraisessa arvioinnissa voidaan käyttää apuna tässä esimerkissä esitettyä taulukkoa. Arvioijat arvioivat ensin tuotteen ulkonäköä visuaalisesti, toteavat onko siinä virheitä ja poikkeamia, kuten kosteutta ja epätasaisuutta. He voivat tunnustella sormin, tuntuuko tuote kiinteältä, ja sen jälkeen he voivat nuuhkaista näytettä ennen kuin näyte laitetaan suuhun. Suussa näytettä maistetaan ja tunnustellaan rakennetta. Vihanneksilla on ominaisia makuja, joita voidaan kuvata taulukossa esitetyillä ominaisuuksilla. Virheiden tunnistamiseen voidaan käyttää apuna virhenimistöä. Tässä taulukossa on esitetty tyypillisiä etyleenin tai valon aiheuttamia viotuksia kasviksissa. Tässä on esimerkki porkkanaliikkeiden vertailusta aistinvaraisella arvioinnilla. Arviointi voidaan tehdä kokonaisista porkkanoista, suikaleista, raasteesta tai keitetystä porkkanasta. Tässä on toinen esimerkki salaatin aistinvaraisesta arvioinnista. Salaatista on arvioitu ulkonäköä, rakennetta ja aromia. Tässä on esimerkki makuprofiilista, joka tehtiin tattarille. Tarkoituksena oli verrata eri tattarilajikkeita ja niissä olevien ominaisuuksien voimakkuuksia ja niiden eroja.